No niin, juuri sain äsken puhelun Järvenpään kaupungilta, että se tontti on meidän. Ja nyt en tiedä, miten reagoida. Tai siis tiedän, onhan minä iloinen ja kaikkea, mutta mä en jotenkin uskonut, että me se tontti saadaan. Ja anteeksi nyt vaan kunnan nainen, kun jouduit kuuntelemaan mun ihan hullua selostusta. En tiedä, miten reagoida. Kiljuin sille puhelimesta, että tämä on vähän niin kuin kuulisi olevansa raskaana. Että nyt tulee erilainen vuosi, elämä muuttuu ja niin edespäin, vaikka en ole koskaan ollut edes raskaana. Mutta joo, nyt just laitoin kaikille tiedoksi Facebookiin ja kaikkeen ja niin. Hirveästi olisi töitä tehtävänä, siis niin kuin omia töitä tehtävänä, mutta nyt ei jotenkin pysty ollenkaan keskittymään. Mä haluaisin vaan ruveta piirtää taloja ja viedä tätä projektia eteenpäin, mutta kyltää tästä, kunhan syke laskee. Mutta joo, se tontti on meidän, me aletaan rakentaa.